No niin, moikka keurulaiset! Täällä vaalikahvilassa kahvikupposen ääressä on tämmöisiä mietteitä nyt tällä Saarisen Sari-nimisellä ehdokkaalla herännyt, että meistä päättäjistä kukaan ei pärjää yksin. Ja kaikki tarvitaan sua ensinnäkin äänestämään, mutta myöskin antamaan meille ideoita siitä, kuinka me saadaan Keurulle uusia nuoria perheitä, uusia työpaikkoja ja kuinka me saadaan meidän lähipalvelut täällä turvattua. Me kaikki tiedetään, että yhteisöllisyys ja sellainen toistemme kunnioittaminen on kaiken perusta. Älkää olko kateellisia toisillenne, tehkää yhteistyötä. Tsemppiä meille kaikille.